Today I'm going to do bodyweight rollouts with this ab wheel roller that I found on eBay, link under the video. And my body weight is about 89 kilograms, which is the heaviest that it's been so far. So if I break my PR at this body weight, I will be very surprised. My PR currently is 24 reps. Let's see what happens. Mut silleen, ei tässä niin ihmeellisen paino soita mulle kysyä, jos tulee kysyä näihinkin ihmeellisiin. Mitäs sä nyt, että tässä nyt on niin jäseniä, onko siinä mitä se niinku säiköttää muuta tässä on jo tuloksia jotain niinku hölmöllisyyksiä? Ei mulla mitään, kovaa reeniä vaan. Tervetuloa. Jos tulee kysyttävää, niin kysy ihmeessä ja soita. Selvitellään. Joo, kiva. Mä jää treenaan itse. Ei oo hävinnyt mitään. Mä oon ihan tällaisia nauloja, niin just noin ja joo, ei oo mitään kätelypositiivia. Ainakaan kuuluu. Nearly 26. Have a great day. See you later.